Selvitellään nyt näitä kummallisia ääniä, mitä tästä lähtee, eli laitetaan auto käyntiin. Tosiaan vaihde vapaalle. Kytkin on painettuna. Kytkimen kun nostaa ylös. Eli kardaani ei pyöri. Kytkimen nostaa ylös, kuuluu tollanen joku kuluneiden laakereiden ääni. No toinen mikä lähtee, sitten laittaa vaihde päälle ja liikutellaan autoa vaan kevyesti. Ykkönen. Kuuluu joku aikamoinen kolina tästä jostain keskilinjalta vaihdolaatikon perästä tai kardaanin puolelta. Ja se kuuluu aina kun nostaa vedon jälkeen, painaa kytkimen pohjaan. Mennään taaksepäin vähän. Sitten takaisin. En tiedä, voisiko olla kardaanin tukilaakeri. Vähän semmonen mielessä, että voisiko noin vaihdelaatikon sekä etumainen että takimainen laakeri, akselin päälaakeri olla se noin huono. Tätä täytyy tutkia. Tätä auto hetken sulaa tossa. Nostetaan vaikka siinä vaiheessa takapää ylös, pyöritetään renkaita, on auto käyntiin ja yritetään ehkä, voisi laittaa sen kameran vaikka kuvaamaan kardaania, jotta me nähdään samalla mitä siellä tapahtuu ja onko siellä selvästi jotakin väliä. No niin, auto on pukeilla. Koitetaan mennä sitten alle. Esimerkiksi katsomaan mitä toi tekee. Siirretään vähän kameraa, nähdäänkö sitä kardaanin tukilaakeria, mitä siellä tapahtuu. No eihän siitä nyt selvinnyt tarkkaan mistä se kolina voisi johtua. Mennään tonne alas kurkkaamaan ja pyörittelemään paikkoja ja katsoa miltä näyttää. Tuossa kardaanin ristikkonivelessä on kyllä pieni välys. Olisikohan kolina tulla siitä? No semmonen tästä paljastui nyt ainakin, että toi ruuvi mikä tuossa välissä on, joka yhdistää tämän kaksosaisen kardaanin, niin
Se on täysin kiristämättä, eli se on tuossa löysällä. Ja siitä sitten aiheutuu se, että tää liikkuu tässä paikallaan. Tässä mulla on varakardaani. Niin se on siis tämä ruuvi. Tossa noin, joka on kiristämättä. Alkaa siis vähän selviämään. Tässä muutenkin tässä koko autossa aika tyypillistä on, että kaikkia on vähän remontoitu, mutta puolet ruuveista on unohdettu kiristää. Mietin, että onnistuttaisiko me kiristämään se ruuvi ilman, että sitä koko kardaania ei tarvitse sieltä paikaltaan purkaa pois. Niin joku ratkaisu. Tää siitä 18 millinen menee kyllä tohon, mutta sitten meidän täytyy saada lukittua se kardaani. Siihen olisi sellainen keino, että tätä rengas pois ja laitetaan jarru satulan välistä joku ruuvimeisseli tohon jarrulevyyn. Eli näin. Nyt meillä olisi tällainen viritys, että mä pidän räikällä täältä kardaanin ruuveista vastaan ja tuosta lenkkiä vain. Sitten vaan väännetään vähän. Katsotaan, ettei sormet jää väliin, jos vähän lipeä ote. No on se paljon tiukempi nyt. Olikin aika löysällä. Ja se sitä poistaa, että tuo kardaanin ristikko on kuitenkin väliä. Sitä se on. No se ääni ei vielä aivan poistunut. Joka tapauksessa se ruuvi oli löysällä ja varmasti oli hyvä juttu, että se kiristettiin. Mulla on yksi juttu vielä, mikä se kolina voisi olla. Tää vanhan vaihdekepin tää takaosa oli kiinni tämmöisellä letkuklemmarilla. Se voisi tossa olla aika potentiaalinen, joka jäi tonne. Täytyy kokeilla, lähtisikö se esimerkiksi näillä pois ja testataan uudelleen. Sieltä se lähti. Tämmöisellä tosiaan oli ennen kiinni se, tai oikeastaan se BMW alkuperäinen systeemi on sellainen, että siinä ei kuulu oikeastaan olla mitään kiinnitystä, se vaan napsahtaa näihin pisteisiin kiinni ja jos siellä on vähän joku kulunut tai joku repinyt sen joskus väkivalloin pois, niin se ei tietenkään pysy siellä ja tässä tapauksessa oli laitettu letkuklemmarilla sit vähän paremmin siihen kiinni. Ei se ääni vaan nyt poistunut vielä. Meillä olisi tässä vaihtoehtona, että me laitettaisiin tämä kardaani sinne, missä on selkeästi paremmat nämä nivelet. Tästä mä en oikein tiedä, onko tämä yhtään parempi. Tai sitten mä tein vähän tutkimusta netistä. Nämä ei varmaan paljon nämä ristikot maksaisi, eikä myöskään tämä tukilaakeri. Tällä hetkellä siellä paikalla on joku Toprani aftermarket-systeemi. No niin, selvisi, että eihän näille ristikoille edes löydy varaosanumeroa suoraan. Niitä ei ole oikeastaan edes tarkoitettu ilmeisesti vaihdettaviksi. Se silti varmaan on mahdollista, mutta se täytyy itse mitata ja jostakin tilata oikeanlainen ristikko. Semmoinen varmaan löytyy ja kyllä niitä jotkut on tehnyt, mutta ei ole siis aivan helppoa. Se ei löydy suoraan mistään varaosaliikkeestä. Tää sen sijaan löytyy. Kuitenkin tämä kyseinen kardaani tässä on niin kuin paljon parempi. Tässä ei ole välyksiä. Ja se mikä tuossa autossa tuolla on, mä en siihen kyllä nyt luota yhtään. Ja toisekseen mulla tässä ajanhetkessä on nyt niin kuin enemmän aikaa
tehdäkin tätä asiaa. Mulla on tulossa iso osatilaus, jota mä tässä odottelen. Mutta ennen kuin se saapuu, niin me voitaisiin tehdä tällainen projekti, että otetaan tuo Cardani pois ja tutkitaan se ja laitetaan tarvittaessa tämä toinen vaihtoehto tilalle. Harmi vaan, että tässä versiossa on tämä CV-nivel. Tämäkin on jonkun 250 € arvoinen. Näitä oli kyllä Jenkeissä saatavilla jollain $50, mutta niiden saaminen taas tänne sitten niin tuplaa helposti sen hinnan vähintäänkin. Tämä on siis kallis osa ja mä tiedän, että ainakin tuolla paikalla olevassa nivelessä niin on vähän niin kuin rasvat väärällä puolella tiivisteitä jo. Eli siinäkin voi tulla jotain ongelmia. Oikein käytettynä, oikein huollettuna kuulemma nämä on ihan ikuisia. Otetaan siis autosta Cardani pois ja tutkitaan se nyt kunnolla. Tästä on kyllä vaikea sanoa sillä tavalla käsituntumalla, että missä se välys on, mutta nyt kun sen tuohon ruvipenkkiin puristaa tuosta toiselta puolelta, niin kyllä se tuossa ristikossa on se väliäkohta, eikä niin, että mä ajattelin, että tämäkin jonkun verran tässä liikkuu, eli kun täältä ottaa kiinni. Toi on kyllä tiukka tää. Tässä on varmaan jotkut porit ja toi mutteri päässä tai ruvi päässä. Mutta ristikko on väliä. Se ei oikeastaan edes näy, että mistä se väljyys tuossa tulee. Et se on sen verran pientä, mutta selvä klappi siinä on. Ja sitten tää CV-nivel on niinku vähän pahan näköinen. Aika huono merkki toi, että tuolla on selvästi rikki toi suojakumi. Se tarkoittaa, että siellä on sisällä varmaan hiekkaa. Saataiskohan me korjattua tätä niin, että avataan se ja jopa tuosta toisesta Cardanista käytettäisiin tämä suojakumi. En mielellään lähtisi ostamaan uuttakaan ihan varmuuden vuoksi. Tässäkin kun sitä pyörittää, niin pieni välyys tuntuu. En tiedä kuuluuko asiaan.
Joo, täytyy yrittää tässä muistaa, että kummin päin nämä osat menee. Niin taltioidaan nyt tähän, että tänne sisäpuolelle menee siis se, jossa nämä poorit ei ala ihan heti, eli tuossa on semmoinen lyhyt pätkä. Sitten se ei ala. Sitten täällä sokan puolella taas menee ihan loppuun asti nämä poorit, eli tämä ulkopuoli. Tällä tavalla me muistetaan, miten päin nämä menee. Okei, penkissä on nyt se toinen kardaani ja tässä ei tunnu minkäänlaista välystä olevan tuossa ristikossa. Tää sen sijaan varmaan on ihan yhtä huono kuin se toinen. Kannattanee tässä samalla vaihtaa. Harmi tosiaan, että tää CV-nivellä on irrottaessa rikottu. Tässä kyllä on ehjä tää kumi, eli se me voitaisiin käyttää. Tällaiset sisuskalut siellä nyt olisi. Tää on siis siitä toisesta varaosakardaanista parempi kuntoinen tää kumituutti kuin tässä alkuperäisessä, joka siis oli tuolla tavalla halki. Otetaan se. Sitä on ihan vähän tosta joku murjonut, mutta se varmasti toimii. Se on kuitenkin vaan tällainen suojus, tiivisteet, sokat, kuulat, pidin. Nämä osat. Tostakin lähtisi toi takakansi kyllä irti, mutta ehkä mun ei kannata. Mulla ei uusia tiivisteitäkään ole siihen ja sen tiivisteen tarkoitus on pitää varmasti kosteus ulkopuolella ja rasvat sisällä. Mä luulen, että se on ihan hyvä tossa. Tää katsoo vaan, että oikein päin kasaa nämä ilmeisesti väärinkin päin saa laitettua tonne. Vaihdetaan tässä välissä tää kardaanin tukilaakeri. Eli harmi vaan nyt ei parempilaatuisia kamoja ei löytynyt Motonetista muuta kuin Toprani, ja jos olisi viittinyt halvemmalla olisi saanut parempaakin laatua tilaamalla, mutta en nyt jaksa jäädä odottamaan, niin laitetaan nyt sitten Toprania siihen. Mutta joo, eli homma alkaa siitä, että tämä ruuvi avataan. Sitten meidän täytyy merkata jotenkin tämä asento, että se menee samoille pooreille takaisin vielä. Ja olisiko siihen joku jo merkannut tuossa, eli on kerran irrottanut ja merkannut ton kardaanin. Tämä on kuitenkin tasapainotettu yhtenä pötkönä, niin täytyy saada sama asento laitettuukin. Siitähän sen näkee, joku on se jo merkannut. Eli varmaan vaihtaessa on tämän siihen. Tässä sen näkee, kun vaihtaa näitä aftermarketin huonolaatuisia laakereita, niin tääkin todennäköisesti ei ole kovin kauan tässä kerennyt edes olla. Ja nyt se on laakeriksi, pitää aikamoista ääntä jo. Se lähti sieltä aika helposti. Katsotaan miten tulee tää. Tuleeko tää ihan käsivoimin tää koko laakeri tuossa tulos. Eli tällainen ääni lähtee. Ihan vaihtokunnossa ainakin tääkin. Miltä se Toprani näyttää sitten? Siinä olisi nyt laakeri.
Tonne laitoin kierrelukitteen ja kiristin kunnolla. Näissä molemmissa kardaaneissa tää oli aika löysälle jätetty. Sekä lisäksi tää oli asennettu, molemmissa näistä asennettu väärinpäin. Eli näin päin. Nyt se pitäisi tuossa olla niinku oikein. Ehkä jopa suojaa enemmän tuolta pölyltä ja sun muulta, en tiedä. Pääsehän tätä kautta tonne laakeriin tietysti epäpuhtaudekin. Sitten siirrytään tänne päähän ja aletaan kokoamaan tätä CV-niveltä sinne. Niin joo, sitä varten tuli tämmöiset kalliit rasvatkin hankittua. Tää pitäisi olla täysin tarkoitettu tämmöisiin CV-niveliin. Tähän ei mitään tavallista vaseliinia kannata laittaa. Tää pitäisi olla nyt oikeeta ainetta. Pannaan systeemi täyteen, vielä puhistetaan kaikki kunnolla ja pannaan systeemin täyteen tätä ja ehkä viimeksi vasta sitten puristetaan varmaan pandulla tämä, jotta sieltä pääsee tarvittaessa ylimääräiset rasvat vielä pursumaan pois. Kokoamisjärjestys menisi sillä tavalla, että ensin laitetaan tämä tietysti tuohon pohjalle, tiiviste valmiiksi perään. Sitten tämän kanssa täytyy olla tarkkana, eli tässä menee niin kuin joka toinen on tällainen leveä kannas, kapea kannas, leveä kannas. Ja tämä meni näin päin tänne. Ja tämä menee taas sillä päinvastoin, eli tuo kapea hammas menee tuon leveän kohdalle ja leveä menee tuonne kapean kohdalle. Ilmeisesti tämän pystyy kokoamaan myös niin kuin väärään asentoon pakottamalla, jolloin se nivel siitä tulee todella jäykkä eikä se liiku. Mutta tämä olisi käsittääkseni se oikea tapa ja tämä tarkistin vielä sitten omalta videolta, että se menee näin päin nyt sitten tähän. Eli me pitäisi koota tämä näin, kuulat sisään, puristaa sitä tohon, laitetaan ehkä rasvat siinä vaiheessa jo. En tiedä pitääkö tuo rasva niitä kuulia paikoillaan, ehkä ei. Ja sitten lyödään tää perään. Tietenkin jos me tää takakansi avattaisiin, niin tää voitaisiin täältä takakautta koota, mutta mä en näe mitään syytä tosta lähteä nyt sitä hakkaamaan irti tuota takakantta. Kokeillaan näin. Se on siinä nipussa ja kaikki vaikuttaa hyvältä. Vielä vedetään tohon joku panduitti. Varmaankaan ei sitä alkuperäistä metallisidettä. Rasvat on sisällä ja tää kansi puristettu. Olisi varmaan kannattanut se takakansi kuitenkin irrottaa, mutta meni se nyt näinkin. Vähän ehkä isompi sotku vaan. Tuohon vielä panduitti tiukalle kunnolla. Sitten olisi kardaani varmaan valmis asennettavaksi takaisin.
taas. Kardaani on siellä paikallaan ja lähdetään vähän vaihde päällä vetämään. Niin kuin tuosta videolta kuultiin, niin ei aivan kolinat kokonaan häipynyt. Ne saattoi vähän vähentyä, mutta jotain siellä selvästi tuntuu olevan. Voi totta kai olla, että kun kaikki äänieristys on purettu pois, nyt on vielä jäykemmät vaihdelaatikkopuslat sun muuta, niin kaikki äänetkin myös kantautuu paljon voimakkaammin sinne kabiiniin. Ainakin ehkä nyt se voimalinja siitä on suljettu pois, että mitä isompia vikoja siinä ei pitäisi olla. Jäljelle jää tietenkin vaihdelaatikon sisuskalut. Mä en vielä silti nyt ajatellut avata sitä laatikkoa, koska mun täytyisi siihen perehtyä tarkemmin, mitä osia siihen kannattaa tilata. Varmasti laakerit, tiivisteet. Siinä on aika monta juttua, mitä sitten kannattaa tehdä, jos me siihen lähdetään. Toisaalta tommosia tämän kaltaisia ZF-vaihelaatikkoja taitaa noin 300 € saada toimiviikin. En tiedä yhtään, onko ne yhtään se parempia sitten. Mutta joo, annetaan ton nyt olla, auto toimii ja siirrytään itse asiassa vähän seuraavaan aiheeseen. Mä tuossa mainitsinkin jo, että on vähän isompaa osatilausta ollut sisällä ja nythän sieltä tulikin. Nimittäin tollanen paketti ja lisäksi CNC 71. En ole vielä edes kurkannut, miltä siellä sisällä näyttää. Mä ajattelin, että tämä oikeastaan olisi ihan hyvä olla niin kuin tehdä siitä ihan erillinen video, avataan se ja asennetaan systeemit. Eli totta kai siellä alusta on olemassa tähän autoon. Mun logiikka tähän alustan valintaan on oikeastaan ollut sellainen, että mä katson hyvin paljon seuraa suosituksia. Mulla ei oikein itsellä mitään kunnollista kokemusta ja kosketuspintaa, mitä se pitäisi olla. Eli suositusten pohjalta, mikä on semmoinen minimitaso, mitä ylipäänsä kannattaa käyttää ja laittaa. Eli minimisumma, mitä on pakko siihen sijoittaa. Sehän on yksi merkittävimmistä sijoituksista totta kai tähän autoon. Eli sitten minimi on se lähtökohta ja sitten vähän siihen päälle, ettei rupea kaduttaan, että 200 € olisi saanut vähän jotain parempaa. Eli tämä on nyt semmoisella valinnalla sitten tehty tämä ja se pitäisi olla kyllä toimiva ja hyvä. Ja sekä lisäksi tuolta CNC 71, joka on, olisiko puolalainen joku valmistaja, sieltä saatiin myös jotain tähän. Mutta niin kuin sanoin, katsotaan, avataan tuo laatikko seuraavalla videolla ja lyödään hommat nippuun. Sitten alkaa ehkä auto olemaan jo aika valmis radalle.